maali tyhjänä, Furtado laukkuu ja löysi nolla. Finissa. Sitten kuitenkin ne tilanteen hoitaa, että se nyt ei kovempaa ymmärtää törmäystä, vaikka kovaa sinne ilmeen atleettinen. Filis Furtado, joka siinä pallon ottaa, meni Furtado, saa sieltä jalon vapaaksi ja mikä vasuri. Siinä Filis Furtado näyttää, että millainen on vasuri sieltä tulee ja menee sinne nyt. No, se on samalla hetkellä kun nostan päälle, niin se on sinne voi ihan kentälle tulemaan. Voihan olikin ehdottomassa joukkueelle kentälle. Filis Furtado. Aika isokin terveysriski. Nyt kuitenkin tämä kuulma! Me pääsee, Litfors lähtee nyt nopeasti nousemaan. Furtado myöskin mukana. Furtado saa pallon haltuunsa. Tulee nyt boksi sisään. Pelaa siihen viereen Pasalle, joka tasoittaa ottelun yhteen. Sandberg, Furtado.